No niin, Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille ja oikein hyvää adventtisunnuntaita. Perinteet velvoittavat meitä laulamaan Hoosiannaa, mutta me haluamme tehdä sen sydämestämme. Ja näin kun olemme ehtoollishetkessä, me julistamme Herramme kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Ja me ajattelemme, laulamme Hoosiannaa varmasti siihen asti, kun hän tulee. Ja kun se tarkoittaa sitä, että siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Hän on kerran jo saapunut, tullut, hän tulee uudestaan ja se, että hän tulee uudestaan, todistaa yhden asian, sen, että hän on voittanut kuoleman vallat. Me palvelemme elävää Jumalaa, meillä on elävä usko ja hän elävä Kristus on meidän kanssamme tänään tässä tilaisuudessa. Kun palmusunnuntaina Jeesus ratsasti Öljymäen alas kohti Jerusalemia suuren kansanjoukon keskellä ja siellä kansat juhlivat kuningasta. Meni 5 päivää ja Messias makasi kuolleena haudassa. Tuntuu siltä, että Jeesuksen seuraajien uskon liekki lähes sammui. Ei ole ketään viisasta Jumalan seurakunnan keskellä, joka olisi voinut sanoa, että näin sanoo sana. Ja mietin, että oliko ainoastaan se Betanian Maria. Maria, joka tuli voitelemaan Jeesuksen hautaamista varten, niin kuin muistatte, Jeesus sanoi. Oliko hän ainoa? He eivät muistaneet kysyä sitä häneltä. Mutta joka tapauksessa, kun ylösnousemus aamu sitten tuli, Pietari ja Johannes juoksevat sinne Jeesuksen haudalle, tyhjälle haudalle, koskettavat tyhjiä käärin liinoja, niin Raamattu sanoo, että he eivät ymmärtäneet, mitä tämä kaikki on, koska he eivät ymmärtäneet sanaa. Ehkä kaikista hämmästyttävintä on se, että Jeesus oli puhunut tästä heille. Hän oli puhunut siitä, kuinka hän joutuu vanhinten ja ylipappien hylkäämäksi ja hänet ruoskitaan ja hänet tapetaan. Ja hän 3. päivänä nousee kuolleista. Hän sanoi sen heille. Missä oli heidän korvat? Miksi kukaan ei muistanut? Raamattu sanoi, että he eivät ymmärtäneet mitään tästä. Sanotaan, että se oli salattu. Ja mä nostan sieltä esille sen Betanian Marian, joka on siellä Jeesuksen jalkojen juuressa, joka varmasti tiesi kaiken tämän, mitä veljet oli kuulleet. Ehkä hänelle se avattiin. Ja siksi se lahja, minkä hän antoi ja uhrasi elämästään, oli niin valtava. Jumala antakoon meille tänään näkökykyä. Jumala antakoon meille ymmärrystä sanasta, että silloin kun tapahtuu todella jotakin, että me emme ole ikään kuin sivussa ja jotenkin emme käsitä ja ymmärrä. Kun herätyksen tuulet alkavat puhaltaa, että me tiedostamme sen hetken. Me löydämme itsemme näiden veljen ja sisarten kohdalla, mutta olen ajatellut juuri näille, jotka ovat ymmärtäneet ja käsittäneet, Herra ilmestyi. Ja nämä, jotka olivat niin heikkoja lukittujen ovien takana, heille tuli tämä väkevä Pyhän Hengen voima ja he valloittavat maailman. Hän on heikoissa väkevä. Ja meidän väkevyytemme tänään tässä ehtoollisjuhlassa perustuu siihen, että hän kuoli ja hän voitti kuoleman vallan. Ja siinä on meidän voimamme tänään. Hän sanoi ristillä, se on täytetty. Teetelestai. Se on maksettu, se on loppuun saatettu. Ja hän ei sanonut sitä jotenkin epäröiden, täydessä sydämen varmuudessa. Se on täytetty, missio on suoritettu, kaikki on viimeistä myöten täytetty Jumalan vanhurskauden vaatimukset. Hän julisti sen, se on täytetty ja kukaan ei ymmärtä. Ei kukaan. Hän sanoi, Isä, sinun käsisi minä annan henkeni. Hän tiesi, että Jumalan kädet ovat kuoleman toisella puolella. Hänellä oli valta antaa henkensä ottaa takaisin. Valtava luottamus. Mä oon Isän käsissä kaiken aikaa.
niin kuin me Jeesuksen omina olemme, vaikka me kohtaisimme kuoleman. Me tiedämme, me olemme Jumalan käsissä. Me olemme turvallisissa käsissä, kaikissa elämäntilanteissa. Mutta tämä sama Kristus, joka on ristillä, hän sanoo siellä, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Eli, eli, lama sabachthani. Miten on mahdollista? Miten on mahdollista, että Jumalan poika sanoo nuo sanat? No me tiedämme, psalmi 22, Daavidin psalmi. Tuo laulu, jonka Daavid kirjoitti, se alkaa noilla sanoilla. Laulu alkaa sanoilla, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Ehkä seurakunnan keskellä oli joitakin, jotka kokivat, no onko minun sanoja? Onko Jumala minut hyljännyt? Se laulu alkaa niin. Ja me tiedämme sen, tätä psalmia sanotaan messianiseksi psalmiksi, että se on huikaisevan täydellinen kuvaus Kristuksesta ristillä. Emme mene sitä yksityiskohtaisesti, voit sen kotona lukea. Me yleensä luetaan psalmi 23. Se tuntuu niin hyvältä, Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Mutta meillä ei olisi psalmia 23, ellei Herra olisi käynyt lävitse se, mitä psalmi 22 kertoo. Ja mä ajattelen näin, että kun tuo Daavidin aikana seurakuntalaulu oli varmasti voimissaan, ja kun he laulavat tuota laulua, niin kuin me lauletaan tänään Hoosiana laulettiin, mitä he kokivat sen laulun aikana? Sanoiko joku, että tässä laulussa on jotain. Mä tunnen aivan kuin taivas on lähellä. Joku sanoi, mua itkettää, kun mä laulan tätä laulua. Tämä on jotenkin enemmän kuin vain Daavid. Mitä tässä laulussa on? Se oli hengessä saatu laulu, niin kuin yleensä hengessä saadut laulut vaikuttavat. Se herätti varmasti kysymyksiä. Yksi asia oli varma, että vaikka opetuslapset, veljet ja sisaret olivat niin epätietoisia vielä pääsiäisenä, ja matkan varrella Israelin kansa myöskin sitä on ollut, Jumalan pyhä henki täydellisesti tiesi, missä mennään. Jumalan pyhä henki oli ilmaissut siellä paratiisissa, että vaimon siemen on rikki polkeva käärmeenpää. 1000 eläinufrit, jotka uhrattiin Jumalan edessä, todistivat, on vain yksi uhri, joka tulee eräänä päivänä annetaan. Kaikki viittasi siihen. Ja mä olen miettinyt sitä asiaa, että kuinka paljon sielun vihollinen vihasi noita uhrihetkejä, koska hän tiesi, että ihmiset tekevät parannusta, etsivät Jumalaa hänen kirkkauttansa. Se ei kuulostanut hyvältä eikä näyttänyt, kun joku lähestyi uhrieläimen kanssa tosissaan ja aidosti. Se oli menetetty tapaus hänelle. Pyhä henki tiesi tarkasti. Ja mietin sitä, että kun Jeesus sanoi nuo sanat, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Se ei ollut repliikki, joka piti sanoa, ikään kuin täytetään sanaa, vaan jokainen sana tarkoitti todella sitä. Herra Jeesus eli todeksi kaiken sen. Se ei ollut näytelmän repliikki, vaan todellisuutta, mitä hän tunsi sielussaan. Ja sittenkin kysymys ei ole vain siitä, että hän lausui sen. Kysymys oli siitä, että Jeesus sanoo nuo sanat ja Pyhä Henki antoi sen Daavidille, että Daavid kirjoittaa jo sen etukäteen. Pääpaino ei ollut Daavidin sanoissa, vaan Jeesuksessa, koska historian hetki oli tuleva, jolloin Jumalan poika sanoi nämä sanat. Daavidin piti ne kirjoittaa tänne psalmiin. Ja me näemme tässä sellaisen profeetaalisen ilmoituksen. Jumalan sana kokonaisuutena ilmaisee meille sen, että Golgata ei ollut ikään kuin asiat meni vikaan, vaan se oli Jumalan suunnitelma, jonka Jumala oli täyttävä pelastakseen meidät ja ihmiskunnan ja ne, jotka kääntyvät Kristuksen puoleen. 2. Korintolaiskirje 5. luku sanoo näin, jae 21. Sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä
tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Raamatun selkeä sana ja opetus on tämä, että Jeesus syntyi ihmiseksi meidän tähtemme. Hän antoi uhrin meidän tähdemme, meidän vuoksemme. Hän otti meidän osamme. Jesaja sanoo siellä, kuinka Kristus kantoi meidän syntimme, ja sana tarkasti hän sanoo siellä, että hän on haavoitettu meidän rikkomusten tähden, runneltu meidän pahentekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Herra laittoi hän yle koko syntivelkamme. Kysymys oli Kristuksesta, joka kantoi meidän syntimme, meidän syyllisyytemme. Kysymys ei niinkään ollut, että Jeesuksesta tuli synti tai syntinen tai että hän teki syntiä, vaan se, että hän kantoi meidän syyllisyydemme. Niin kuin Jumalan vanhurskaudessa sanotaan, että se luetaan meidän hyväksemme. Meidän syntisyytemme, syyllisyytemme luettiin Jeesuksen osaksi. En käytä sanaa hyväksi, se ei sovi siihen. Osaksi. Hän kantoi kaiken. Hän ei synnistä mitään tiennyt. Hän oli viaton. Hän vaelluksen puolesta, hän oli täysin nuhteeton. Mutta hänet tehtiin syylliseksi. Ja melkein voi niin kuin kuulla ajatuksen jossakin. Me olemme löytäneet syyllisen. Aina etsitään syyllistä. Jopa paratiisissa siellä 2 ihmistä. Vaimo antoi minulle tuon. Hän on syyllinen. En minä niinkään. Mä oon pieni tekijä. Hän. He löytivät syyllisen ja syyllinen on Kristus. Ja tämä Jumalan vanhurskaus on sen kaltaista, että Jumala Isä ei voinut käsitellä Jeesusta eri tavalla kuin syyllistä, jotain muuta, vain sen tähden, että hän oli Jumalan poika. Jumalan vanhurskaus edellytti aivan samankaltaista toimia kuin olisi ollut syntinen. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Me löydämme niin kuin tässä sen ihmisen paikan, toivottomuuden. Kristus on ottanut osan, hän maksaa synnin palkan, joka on kuolema. Ja isän täytyi tuntea tuskaa, kun hän näkee poikansa ristillä. Jo pelkästään sen tähden, että poika on viaton, täydellisesti nuhteeton, isä tuntee tuskan. Suoranaisesti sitä ei ihan sanota, mutta näin mä päättelen. Ja ajattelen näin. Isä tuntee samankaltaista tuskaa jokaista syntistä kohtaan, joka lähtee ajasta ikuisuuteen ilman Kristusta, aivan samalla kuin hän tunsi tuskaa omaa poikansa kohtaan. Jumalan kiitos, että me saamme tuntea Jeesuksen vapahtajana. Jumalan kiitos, että meillä on ylösnousemustoivo. Jumalan kiitos siitä, vaikka on ikävä kuulla, että meidän veljemme on siirtynyt ajasta ikuisuuteen, mutta me tiedostamme kristittyinä, meitä ei kutsuttu elämään vain tässä ajassa. Ja me kuulemme hänen kanssaan, joka on kuolemanvoittaja. Meillä on turva. Ja toivon mukaan on nyt lepo ja rauha. Me olemme saaneet tavattoman paljon. Galatalaiskirjassa sanotaan 3.13, että Jeesus tuli kiroukseksi. Ne on hirmu vahvoja sanoja. Ja kun Jeesus joi synnin maljan, ei se ollut malja, mitä me juomme tai jotain. Se oli syvää tuskaa, mitä hän kantoi sielussaan. Kokea maailman synti, kapina Jumalaa vastaan. Jumala ei säästänyt omaa poikaansa. Ja sen tähden me olemme tänään tässä Jumalan seurakuntana kiittämässä Jeesusta, muistelemassa hänen kuolemaansa. Sillä ostettiin elämä meille. Mä mietin
Jeesuksen elämä kaikkinensa. Jeesuksen elämä on sen kaltaista, että Jumalan seurakunta on kutsuttu elämään sitä. Se ei ole mitään tyhjän puhumista eikä pintakristillisyyttä. Puhutaan sairauden parantumisista ja voiman osoittamisesta, hengellä täyttymisestä, riivajen ulos ajamisesta. Se on osa tätä Jumalan valtakuntaa ja siihen helluntai tuo meitä. Kristuksen elämä oli jotain sellaista, jossa ilmeni Kristuksen rakkaus ja voima ja hyvyys. Sairaat parantuivat, ihmiset vapautuivat. Hän saarnasi maailman parhaimmat saarnat. Pyhän Hengen voima ilmeni täydellisessä viisaudessa ja se kosketti ihmisiä. Mutta yksi kaikista vahvin todistus hänen jumaluudestaan oli hänen suhteensa kuolemaan. Hän herätti leskenpojan, hän herätti Jairuksen tyttären, hän herätti Lasaruksen, Marian veljen kuolleista. Hän osoitti, että hän omistaa elämän ja käskyvallan kuoleman ylitse. Ja tämä on niin kuin Jumalan ominaisuus. Kuolema väistyy, koska elämä hallitsee kuolemaa, niin kuin valo hallitsee pimeyttä. Jotkut ymmärsivät sen varsinkin, kun Lasarus nousi kuolleista. Ja kun Jeesus kuoli sitten ristillä, niin on ihan luonnollista ajatella näin. Ikään kuin ristiriita. Miten on mahdollista, että Jeesus voi kuolla? Eräs Jumalan palvelija, joka oli äärettömän energinen ja valtava sanassa ja kerta kaikkiaan mahtava Herran palvelija. Kun hän nukkui pois, tuntui vähän niin kuin erikoiselta, että kuinka hän voi kuolla. Hän oli niin energiaa täynnä, elämää täynnä ja se tuntui niin kuin erikoiselta jotenkin, että hän on kuollut. Mutta oikeastaan me emme ole kuolleita. Jeesus sanoi niin. Ja siirrymme vaan ajasta ikuisuuteen. Kuinka kuolema voi hallita Kristusta? Kaikki näytti siltä. Hän kallistaa päänsä, antaa henkensä ja hän on kuollut. Kaikki tiesi sen, ne näki sen. Mutta Raamattu sanoo meille sieltä hebrealaiskirjeessä, että hän kuoleman kautta kukisti sen, jolla oli kuolema vallassaan, se on perkeleen. Ja vapautti kaikki ne, jotka kuoleman pelosta olivat olleet torjuuden alaisia. Se kertoo meille, kuolema ei hallinnut, vaan Kristus hallitsi. Hän kuoleman kautta kukisti sielun vihollisen. Se täytyi tapahtua. Jumala hallitsee ja me tulemme tänään vielä katsomaan Pietarin saarnaa helluntai-päivänä, jossa tämä tulee vielä esille. Joskus meidän elämässämme nousee esille ristiriitoja. Se oli suuri opetuslasten keskellä, kun Kristus kuoli. Miten tämä nyt näin meni? Joskus meidän elämässämme asiat näyttävät ikään kuin toiselta, mikä on se todellisuus. Kun rukoilija alkaa rukoilemaan, hän kohtaa ikäviä asioita, minkä puolesta hän lähtee rukoilemaan. Ja ne näyttää ikään kuin vaan olevan. Mutta rukoilija lähestyy Kristuksen nimessä ja hengessä tavallaan ne asiat jo voitetaan. Ja tämä Daavidin psalmi 22, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Se on kuva Jumalan ihmisestä, jolla on tunne siitä, että kun ahdistus on päällä ja se kestää, että Jumala on minut hyljännyt. Tämä on hyvin inhimillinen ajatus, mutta se ei jää siihen. Se alkaa siinä, mutta hän muistuttaa, isät luottivat sinuun ja sinä ilmestyt. Hän puhuu omasta elämästään. Jumala ei hylkää, Jumala ei jätä. Ja se laulu muuttuu sellaiseksi kerskaukseksi ja minä ylistän seurakunnan keskellä, veljen keskellä sinua. Se nousee, sitä oli mahtava laulaa. Vaikka lähdetään pohjamudista, mutta me nousemme. Meillä on uskon tunnustus. Jeesuksen kuolema ja ylösnousemus on osa Kristuksen seurakunnan elämää ja sanomaa.
näennäisiä ristiriitoja, jotka muuttuvat. Ja siksi Jumala kehottaa meitä pitämään kiinni sanasta, koska sana on totuus. Ja jos me pidämme siitä kiinni, me näemme sanan toteutuvan. Lasaruksen kuolleesta herättäminen muuten, kuolleesta herättäminen ja ylösnousemus on kaksi eri asiaa. Lasarus herätettiin kuolleista, mutta hän palasi fyysiseen ruumiinsa. Kuolleesta herättäminen on tämä. Myöhemmin hän kuoli. Kun on kysymys ylösnousemuksesta, ihminen muuttuu tilaan, josta hän ei enää muutu. Ei hän palaa enää siihen ihmisruumiiseen. Kuolleista herättämisiä tapahtuu tänäkin aikana. Ja Lasaruksen kohdalla se oli vastustajalle vakava, koska se herätti paljon uskoa. Se tapahtui Betaniassa lähellä Jerusalemia, lähellä pääkaupunkia. Oli juhlan aattohetket, ihmisiä oli valtava määrä liikkeellä. He ymmärsivät, että tämä viesti voi kaikua ja viedä eteenpäin ja ihmiset alkavat uskomaan Jeesukseen. Siinä oli monia tämmöisiä vaaratekijöitä heille ja siitä johtuen he laittoivat Lasaruksen tappolistalle. Jeesuksesta pitää päästä irti ja hänet pitää tappaa, mutta myös Lasarus. He halusivat pyyhkiä kaikki jäljet pois, että kukaan ei voisi vedota siihen, että Jeesuksella on valta yli kuoleman, vallan ja voiman, koska se herätti niin vahvasti uskoa. Mä mietin sitä asiaa, että tämä Kapernaumin synagogan esimies Jairus, jonka tyttären Jeesus herätti kuolleista, että jos Jairus olisi saanut kuulla näiden isojen poikien ajatuksesta, että kuolleista herätetyt tapetaan, ainakin Lasarus, niin olisiko hän piilottanut oman tyttärensä, minun tytärtä ette saa. Joka tapauksessa me emme tiedä Lasaruksen kohtalota, tiedämme sen, että hän oli Jeesuksen oma ja myöhemmin hän sitten siirtyi Jumalan taivaaseen. Kukaan ei ihmetellyt, että Jeesus kuoli ristillä sinänsä ihmisenä. Jeesus syntyi ihmiseksi voidakseen kuolla, voidakseen sovittaa meidät. Ihmisyys oli välttämätöntä sovituksen kannalta. Jeesus ei käyttänyt mitään yliluonnollista voimaa poistaakseen kehostansa kaiken kivun. Hän kohtasi kaiken sen, kun naulat repivät hänen käsiänsä ja jalkojansa. Se oli todellista hermokipua. Ei mitään vähennetty, että helpommin kestät. Hän kohtasi kaiken. Hän ei pyytänyt enkeleitä avuksi, että koko tuo joukko pyyhitään pois. Hän olisi voinut, hän ei tehnyt. Hän ei auttanut itseensä millään tavalla eikä osansa. Hän ei astunut ristiltä alas, kun ihmiset pyysivät pilkaten. Hän ei astunut, kukaan ei olisi saanut hänet pois ristiltä. Jos ajattelemme näin, että vihollinen yritti tappaa Jeesuksen, varmasti se oli ensimmäisiä ajatuksia. Mutta minusta tuntuu, että vihollinen yritti saada Jeesuksen pois ristiltä. Ettei hän vain kuolisi ja antaisi uhriansa ihmisten edestä. Mutta mikään ei saanut häntä pois ristiltä. Polttouhri alttari, ei kadonnut uhri, vaan tuli kulutti hänet. Jumalan kiitos, hän oli uskollinen sille, mitä varten hän oli syntynyt. Jokainen ihminen on syntynyt katoavaisuuden alle. Suuren neuvoston jäsen Joosef Arimatealainenkin oli hakkauttanut haudan juuri sen tähden, koska hän tiesi, hänenkin hetkensä tulee. Olet rikas tai köyhä, olet missä asemassa tahansa. Pietarin saarnassa helluntaipäivänä käy ilmi, että Daavidin hauta oli silloin vielä tiedossa. 2000 vuotta sitten. Tänä päivänä turisteille näytetään hautaa, joka ei ole Daavidin hauta eikä siellä päinkään. Eikä yläsali, missä se on siinä lähellä, ei se ole ollenkaan siellä se rakennus ole se. Mutta täytyyhän jotakin näyttää sinänsä. Joka tapauksessa Daavid koki katoavaisuuden maatumisen, mutta Daavid profetoi, että Jumalan pyhä ei koe katoavaisuutta.
Ja tätä pyhää hän kutsui Herraksensa. Se oli merkittävä profeetia, jota saarnattiin sitten siellä helluntaipäivänä. Katoavaisuuden alle alistettu ihminen. Kun Joosef Arimatealainen meni Pilatuksen puheille, hän pyysi Jeesuksen ruumista. Pilatus ihmetteli, onko Jeesus jo kuollut. Ja se piti varmistaa. Jeesus oli Rooman omaisuutta. Heillä oli valta Jeesuksen ruumiiseen. Ja sitten kun todettiin, että Jeesus on kuollut, hän sai viedä, mitä minä kuolleella Jeesuksella tein. Voi hyvää päivää. Kuinka pimeä ihminen voi olla. En mä syytä Pilatusta, kukaan muu olisi sen tajunnut. Mutta tosiasia. Maria Magdalena olisi halunnut saada Jeesuksen kuolleen. Rakasti Jeesusta niin paljon. Eikä Mariakaan tajunnut tätä syvyyttä, mikä tuli kätkyä. Ja ylipäätänsä ajatus mun siitä, että he kantavat kuollutta Kristusta hautaan. Että Messias on kuollut. Hän on tavallaan meidän varassamme, mitä me teemme hänelle. Joosef Arimatealainen, mistä hän sai sen ajatuksen? Minulla on hauta. Sinne viedään. Minä en häpeä, että Jeesus haudataan minun hautaani. Tuskin hän ajatteli, että kestää vain viikonloppu. Mutta sinne haudattiin, koska Jeesus oli heille rakas. Mutta 3. päivä muutti kaiken. Ihana päivä. Ja Kristus ilmestyi seurakunnalle 40 vuorokauden aikana. He näkevät kuoleman voittajan, Jeesuksen ylösnousemus kirkastuneessa ruumissa. Ikään kuin pieni vivahde jo siitä, kun Johanneshan kirjoittaa, että me tulemme sellaiseksi kuin Jeesus on. Ja he alkavat helluntaipäivän jälkeen julistamaan Jeesuksen ylösnousemusta. Se oli väkevä aihe. Kysyttiin varmaan kokouksesta, mistä meinaat puhua ja todistaa Jeesuksen ylösnousemuksesta. En tiedä, puhuivatko he siitä ja käsket käykää kahtomassa tyhjää hautaa. Jotenkin se ei tule sieltä, että se riittäisi todistukseksi, että hauta on tyhjää. Mutta he olivat itse kohdanneet elävän Kristuksen. He olivat todisteita, että Jeesus on ylösnoussut. Ja Pyhän Hengen vuodatus oli todistus, Jeesus on noussut taivaaseen. Hei, meillä olisi Pyhän Hengen voimaa eikä läsnäolo, ellei tätä uhria olisi. Hän maksoi kaikesta hinnan. Paavali sanoi siinä 2. korintolaiskirjeen sanassa, sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Ratkaisu on hänessä. Pelastusta ei ole missään muualla. Uskonnollinen maailma voi pyörittää rukousmyllyä tai tehdä mitä tahansa, ei auta. Pelastus on vain Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja hänessä se merkitsee sitä, että kun me julistamme Jeesuksen kuolemaa, me julistamme omaa kuolemaamme tälle maailmalle. Kun me julistamme Jeesuksen ylösnousemusta, me julistan omaa ylösnousemustamme. Hän elää, mekin saamme elää. Me olemme täysin yhtä Kristuksessa. Me olemme hänessä. Jotkut asiat on tehty ennen meitä. Hän on oikeaan aikaan kuollut syntistä edestä. Mutta meidät on liitetty häneen. Ja me olimme hänessä, kun hän oli ristillä. Me olimme kalliohaudassa, kun hän oli siellä. Me olemme ylösnousemuksen kokeneet ja meillä on tämä ylösnousemuselämä tänä päivänä. Hänessä. Paavali sanoi, että hän oli esikoinen kuolonnukkuneista. Hän on ensimmäinen meitä varten. Hän on avannut tien. Ja kun sä katselet Kristusta ajatusmaailmassasi, ja mietit häntä ja sanassa, muista, hän oli ensimmäinen. Hän on kulkenut meidän tiemme etukäteen. Hän sanoi Filippukselle, joka on nähnyt minut, on nähnyt Isän, mutta Kristuksessa me näemme tulevaisuuden.
Meillä on kirkas tulevaisuus. Me olemme nyt jo tässä voimassa, ylösnousemusvoimassa. Se vaikuttaa. Psalmissa 22 sanottiin vielä, ja hebrealaiskirja sen vahvistaa luku 2. Siellä puhutaan näin, että hebrealaiskirjeessä, että sekä hän, joka pyhittää, että ne, jotka pyhitetään, ovat kaikki alkuisen yhdestä. Sen tähden hän ei häpeä kutsua heitä veljiksi, kun hän sanoo, minä julistan sinun nimeäsi veljilleni, ylistän sinua seurakunnan keskellä. Se on soveliasta ylistää Herraa seurakunnan keskellä. Tämä viimeinen lause on suoraan psalmista 22. Se messianinen psalmi. Voidaan sanoa, Daavid sujautti sen sinne. Jumalan pyhässä hengessä. Siellä se lause on siinä laulussa, mitä laulettiin. Minua hämmästyttää se asia, miten me puhumme kontekstista ja sanayhteydestä, ja se on hirmu tärkeä asia. Mutta näyttää siltä, että Pyhä Henki ammentaa Vanhan liiton teksteistä jotenkin yllättävästikin. Aivan niin kuin tämä kohta. Kun Daavid sanoi, että minä ylistän siellä seurakunnan keskellä, veljen keskellä, niin Pyhä Henki antaa hebrealaiskirjeen kirjoittajalle, laittaa ne Jeesuksen suuhun ne sanat. Ja tässä on mielenkiintoinen ajatus, kun sanotaan, että joka pyhittää, että se, joka pyhitetään, ovat kaikki alkuisin yhdestä. Me ja Jeesus. Siksi hän ei häpeä kutsua heitä veljiksi. Me olemme Jeesuksen veljiä ja sisaria. Kauan sitten vanhaan aikaan puhuttiin, kun Neuvostoliitto oli olemassa ja maanalainen seurakunta. Ja kerrotaan tapauksesta, jossa pari uskoveljeä olivat matkalla hengelliseen kokoukseen. Ja kun oli maanalainen kokous, niin sitä ei voitu sillä julkisesti vaan noin ilmoitella. Ja heitä vastaan oliko sitten milisi tai joku tällainen henkilö tuli ja tivasi heiltä sitten, että mihin ovat menossa, ja kun uskoa ei saa valehdella. Niin mitä sä siinä tilanteessa sanoit? Ei voitu sanoa, että me mennään hengelliseen kokoukseen etsimään Herran kasvoja. He sanoivat, että meidän vanhin veljemme on kuollut. Ja menimme tutkimaan hänen testamenttia. Okei, menkää. Se oli aivan oikein sanottu. Jeesus on meidän vanhin veljemme. Ja meillä on tämä testamentti täällä, tässäkin kokouksessa mukana. Tämän testamentin laatija heräsi kuolleista. Ja hän tänä päivänä valvoo sitä, että hänen testamenttinsa toteutuu. Sillä testamentti astuu voimaan vasta kuoleman jälkeen. Hän on kuollut, hän on ylösnoussut. Hän seisoo Isä, Poika ja Pyhä Henki tämän sanan takana. Se on totta. Se toimii. Se on elävää sanaa. Ja tänään tämä sana kehottaa meitä kääntymään Kristuksen puolelle, lähestymään häntä, kokemaan hänen armon voimansa. Ja hän on omalla verellänsä itsellensä ansainnut seurakunnan. Me olemme Jeesuksen omia. Me olemme Jumalan perhettä, me olemme Jumalasta syntyneitä. Ja meillä on isot juhlat tulossa taivaaseen, suhteellisen pian. Ja siksi se aika, mikä meillä nyt on täällä, eletään se Kristukselle niin kuin koskaan elämässämme aikaisemmin. Pannaan elämämme sellaista laatua, priimaa kuin ei koskaan. Ja sellainen pikkasen flekmaattinen olo nousi vähän sinnepä. Ei, siis oli se rukousta, oli se Herran ylistämistä, oli se palvelemista seurakunnassa, oli se todistamista, oli se mitä teemme. Tehdään se Herralle. Risti vain, olkoon kunniani. Suuremmoinen asia, että meillä on tämän kaltainen veli, tämän kaltainen Herra, joka pitää huolen meistä, joka on kaiken valmistanut omalla verellä ja uhrillansa, että me saamme elää hänen kanssaan nyt jo ja saamme kokea hänen voimansa.
Amen.